ottaa kunnolla, mutta rauhassa. Joo. Elämäsi hetki, anna nyt mennä. Sieltä on enää liikkeelle lähtöä vielä. Fiilikset, mitkä on fiilikset nyt olla tässä melkoisen hirviön sisällä? No, kyllä voi sanoa, että ei ole tällä kiertueella jännittänyt vielä, mutta nyt voi sanoa, että nyt jännittää. Että en tiedä, en oikein osaa sanoa mitään. Katsotaan miten käy. Yritetään ajaa rauhassa, mutta kuitenkin räyhäkkäästi. Painoahan tässä on hirveästi ja minä en paina mitään, niin katsotaan kuinka se vie miestä. Miltä tuntuu? On joo, hermostuttaako? Ei, kysymysmerkkiä pärin päällä. Siis siinä nyt siis hermostuttaa. No autot on nyt kuitenkin nuoppäin, niin että saat ajaa tätä kaania kohti. Elikkä mene tuolta nyt ja tuu tästä takaisin. Vasemmalta kierrän ja tuun. Kierrät uudestaan täältä ja sitten tuolta tuut ekan kerran tuohon harmaaseen autohon. Keltaisen kaanion suunnasta ekaan kerran. Joo, niin tuut siihen sen testauksen. Joo. Ja sitten tuut yli, toisen kerran yli. Sitten käyt heittämään lenkkiä tästä toisen kerran ja sitten kioskille. Joo. Ja tuohon voi joskus vilikaasta, niin se pitää olla vähintään tuo 60 koko ajan. Tämä. Niin. Kyllä. Ja anna käyrä joku, niin kauan mä nostan peuku, sitten teet kerran kaasuun noin. Ja sitten siitä 10 sekunnin päästä lähde. Joo. Ja anna käyrä tuo tuolla. Että vaan vahingossa vaihdetta liian ennen. Kyllä. Oho.
toisella jäljellä. Ensimmäinen ikinä, kun joku muu kuin Vesa Kivimäki noita ajaa. Aivan oikeeta. Kiitos seuraavaksi meidän muiden asiasille. Kiitoksia Joensuu. Aivan mahtava yleisö. Katsotaan vielä kertaisia meidän olisäässä tänään heti työssä. Tämän jälkeen muuten saadaan niin pareita tuossa aivan vieressä, että saa kysellä mitä haluatte. Otetaan meidän kereen. Tulkaa tänne puolemaan kaikki, niin päästään riviin tässä. Meillä on tänään esimerkiksi Hene, Heikki, Vesa, Aleksi, Lotti, Rotti, Seppo. Kiitoksia. Yhtahto! No niin, Aleksi oli ensimmäistä kertaa Monsterilla show-eessä. Eilen illalla vähän kävi 3-4 minuuttia vähän treenaamassa ja nyt sitten suoraan showhun. Ja se mikä tässä on erikoista, niin tällä Monsterilla ei ole kukaan muu ajanut kuin Vesa. Yksi Teemu on ajanut jonkun siirtoajon pikkusen, mutta no, miltä se tuntui? Oliko raju? No oli, kyllä se ravistaa tuolla kopissa aika kovasti. Että kun auto eteen lataa näin ja painat kaasua, niin keula pomppaa ilmaa ja sitten se tulee alaan ja ravistaa niin, että ei sillä purkka pysy suussa. No joo, ja jos olisi purkka, niin jäisi posket hampaiden väliin. Kyllä. Miltä tuntuuko voimaa vähän selän takana? On kyllä erikoinen. Ei tota oikein osaa kuvailla. Kaasuakaan en painanut edes puolta, niin kyllä se vetää ihan hirveä. No eilen arveltiin, että 10% on varmaan kaasuasento, mutta se eihän näissä voi koskaan täysiä laittaa. Mutta 1500 heppaa kyllä riittää ihan sillä lailla. Mopojälkeen eri. Mopojälkeen on vähän isommat renkaat ja neljäkin niitä. Mitäs muuta? Tuliko mieleen? En tiedä. Mä oon huono kommentoimaan. Joo, otetaan huomenna lisää, jos sä huomennakin ajat. Joo. Nythän se kuuluu sulle tuo homma. Mutta ei ainakaan sattunut mihinkään, se on positiivista. Niin on, joo. Ja G-voimat ravistaa ja tulee semmoista pehmeää tälliä näin. Joo, ja vähän oppii autua sitten tuohon Monsteriin sillä, että miten se nyt kääntyy ja sillä, että kyllä se siitä. Jatketaan huomenna. Jatketaan.